Morjesta. Mä ajattelin kuvat tämmösen videon. En tiedä, onko tää vähän liian uhkarohkeet tai mitä sitten seuraamuksia tulee, mutta nähtäväksi jää. Silloin aikana 2011 vuonna, kun mä tulin uskoon ja siinä oikeastaan alkoi semmonen, mä näin moniakin eri näkyjä, ja tämmösiä jonkinnäköisiä enneunia ynnä muita tapahtumia tuon, ehkä yksi vaikuttavimmista näistä, mitä silloin aikanas näin, mulle jollakin tavalla mä en sitä ihan tarkkaan ymmärtänyt, mutta mulle jollakin tavalla annettiin ymmärtää, että tämä niin sanottu avaruus, mistä puhutaan, ja ynnä muita kaikkia juttuja, että ne olisi valetta. Ja niin hulluuta kuin kuulostaakin. Ja se tuo se varmaan mikä pitää paikkansa, että me eletään semmoisissa niin sanotuissa kuplissa, semmoisissa multiversumeissa. Ja siinä on semmoinen juttu tuoni, että mua näytettiin tämä maailmankaikkeuden muoto, ja se oli sydämen muotoinen. Ja mua sanottiin siinä unessa tai näyssä, että se on suurin merkki Jumalan rakkaudesta. Ja tämä on itse asiassa mun käsittääkseni tämä maailmankaikkeus on sydämen muotoinen, niin se on mun käsittääkseni suurin salaisuus muun muassa Vatikaanin arkistoissa. Ja tästä aikanaan muistaakseni 2012 lähetin myös kirjeen Paavi Benediktukselle. Ja itse asiassa niissä lukee siitä kirjejutusta, niin näkyy löytyy tuolta Vatiliiksin sivuilta se kirjeskandaali. Siinä olin mä osallisena. Siinä missä sanottiin, että sillä Piccololle maksettiin $350,000, eli maksettiin se hiljaiseksi, niin mä liityn siihen juttuun. Mutta mitä mun nyt tosta vielä piti sanoa ja se että on olemassa kaikkivaltias Jumala, mutta mulla myös näytettiin semmoista käskyä, mikä on, että kun ylhäästä vartioi aina ylhäisempi ja ylhäisempi, me ollaan ilmeisesti mun ymmärrykseni mukaan kytkeydytty tämmöiseen multiversumien ryppääseen ja sellaiseen siihen, eli me ollaan kaikki kytkeydytty semmoiseen AI, semmoiseen jonkinnäköiseen järjestelmään, mikä on sitten tuolla todella kaukana sitten. Ja mä en tiedä, ollaanko meitä siitä irrottamassa tai jotakin, mulle ei ole siitä mitään varmuutta. Mutta koska siinä on omat hyvät ja huonot puoles, mitä mun niissä näys silloin annettiin. Mutta
mä mietin, että no saan nyt nähdä tuoni, että mitä tästä julkaisemisesta seuraa, että mutta mä ajattelin tällaisen asian julkaista. Katsotaan kuin käy.